haluaisin yhden pizzan. Ongelmahan on siinä, te tiedätte tämän. Jos sä tilaat yhden pizzan, sä voit maksaa kuljetusmaksun, homma saattaa mennä älyttömän kauan. Mulla ei ole siihen nyt aikaa, mä haluaisin pizzan nyt. Joten mä teen sen itse. Tuosta noin raaka-aineet pöydälle, vähän tomaattia, mozzarellaa, pestoon, perusmeininki ja sit vaan taikasana, eli pau! Ja ei muuta kuunia, pari sata astetta ja hyvä minsa. Pau! Kyllä. Toimii.